Hei, mä oon Katja Vainikainen. Ja moi, mä oon Mari Mikkonen. Tervetuloa kuunteleen meidän jatko, jatkopuheluita. Voiko näin sanoa? Ehkä tämä on Moi. jatkopuhelua, yhteistä dialogia, vireystilasta. Eli toivottavasti sä oot kuunnellut meidän edellisen keskustelun, jossa me puhuttiin siedettävyysikkunasta ja tänään meillä on tarkoitus puhua vähän vääristyneestä sellaisesta. Joo. Saanko mä aloittaa? Mulla on henkilökohtainen esimerkki tästä. Ole hyvä. Mä löysin tämän vääristyneen siedettävyysikkunan pari vuotta sen jälkeen, kun mä olin tutustunut tähän, tai sanotaan näin, pari vuotta sen jälkeen, kun musta tuntui, että mä aloin hallitsemaan tätä siedettävyysikkunaa. Ja mua suututti ihan hirveästi, koska se tuntui kohtuuttomalta, että jotenkin edes kuulla, että mun siedettävyysikkuna voisi ollakin jotenkin vääristynyt. Se myös oli vääristynyt silloin vielä. Ja meni muutama vuosi ennen kuin mä opin arvostamaan tätä vääristynyttä siedettävyysikkunaa ja sen viisautta. Ja mä haluan sanoa tämän tähän alkuun ihan vain sen takia, että jos siellä kuuntelijoissa on joku, jolle tulee tämä sama reaktio, niin myötätuntoa siihen, koska tämä on aika semmoinen monitasoinen, tämä siedettävyysikkuna, ihan niin kuin meidän hermostokin. Ja se, että siinä on itsemyötätuntoa mukana, niin se on semmoinen tärkeä osio sitä, koska ei ole, niin kuin me Katja sunkaan aikaisemmin juteltiin ennen kuin aloitettiin nauhoittaa, niin ei ole tarkoitus olla täydellinen tai aina rauhallinen tai aina jotenkin työstämässä jotain, vaan tarkoitus on se, että saisi tämmöisestä tieteen mallista jonkun, mihin peilata sitä omaa oloa, joka voi auttaa sitten säätelemään ja voimaan paremmin. Hmm. Mä ajattelen, että parhaimmillaan siis nämä mallit just toimii sillä tavalla, että ihmismieli tarvitsee sellaisia rakenteita ja joskus jopa vähän jotain lokeroitakin, vaikka me vierastetaan paljon sitä ajatusta ja lokerointia johonkin. Mutta mä ajattelen, että nämä tällaiset mallit palvelee nimenomaan sitä, että me saadaan kiinni jostain ja pystytään ymmärtämään. Ja mä ajattelen, että kiitos Maria tuosta ihan hirveästi tuosta myötätunnon tarjoamisesta, koska nimenomaan, nyt kun, jos mä kerron vähän lisää tästä vääristyneestä ikkunasta, niin sitähän me tarvitaan. Tämä nimenomaan kyse on siitä, että me osataan niin kuin ymmärtää ja kunnioittaa, että kuinka kekseliäästi me ollaan yritetty, vaikka se ei olekaan se lopputulos ollut se, mikä sen kuuluisi olla, vaikka me ollaan luultu niin. Nyt tuli vähän kryptistä salakieltä ehkä, mutta jos Mitä mä se muutamalla, tarkoittaa? Joo, niin, kun niin se jos on mä vääristä. muutamalla sanalla, mä ajattelin, että tämä ei ole niin kuin tähtitiedettä millään lailla, että tuossa edellisessä videossa me puhuttiin just siitä, että me halutaan käyttää tätä siedettävyysikkunaa, joka on siis toleranssiikkuna tai sietoikkuna tai sietokykyikkuna, joka niin kuin normisti on tässä. Ja sitten meillä on se sympaattinen ylivireystila ja sitten niin kuin parasympaattinen tai sympaattinen parasympaattinen alivireystila täällä. Ja, ja tavallaan se ajatus siitä, että miten tämä niin kuin vääristyy, tämä ylipäätään tämä sietokyky meillä, niin vähän puhuttiin jo äsken siitä, että traumat, tällaiset hankalat elämän kokemukset, ne kavennuttaa tätä sietoikkunaa, joka on tämä ihan tämä oikea, voiko näin käyttää, oikea sietoikkuna tässä näin. Että se kaventaa tavallaan
sitä, koska paljon ihmisen kapasiteetista menee jotenkin kaikenlaisten asioiden sietämiseen. Ja jos nyt silleen pikkasen vedetään mutkat suoriksi, niin tavallaan se, että lapsuudesta on alkanut joku sellainen kehityskaari, että siellä on ollut paljon sellaista, jota hän on joutunut tavalla tai toisella sietämään. Ja me ollaan puhuttu näistä aikaisemminkin, mutta jos niin kuin vähän kertaa just sitä, että lapsi, joka kokee joko ihan fyysistä turvattomuutta tai psyykkistä turvattomuutta tai ihan vaan, mä uskallan käyttää sanaa vaan sitä, koska moni ei jotenkin hoksaa, että ihminen voi traumatisoitua myös hyvissä olosuhteissa, että lapselle ei riitä se, että se saa lämpimän ruoan ja puhtaat vaatteet ja niin kuin katon pään päälle, ehkä oma huoneen ja näennäisesti kaikki on hyvin. Et se ei suinkaan riitä niin kuin tällaiseen terveeseen kehitykseen, vaan jokainen lapsi tarvitsee sen, että se tulee niin kuin emotionaalisesti nähdyksi ja kuulluksi ja hyväksytyksi ja rakastetuksi, ymmärretyksi sellaisena kuin se on. Eli se vanhempi asettuu tavallaan siihen rinnalle kuulemaan häntä ja tarjoamaan sitä lämpöä ja lohtua ja kanssasäätelemään häntä, jolloin hänen hermostonsa myös oppii sen säätelyn ja siinä samalla harjoitellaan sitä tunteiden säätelyä. Ja jos semmoinen jää vajaaksi ja tavallaan sen seurauksena sitten tapahtuu se, että niin kuin aivot alkaa kehittyä tavallaan entistä herkemmäksi, eli aivot ja hermosto tavallaan niin kuin alkaa herkistymään ja hälyttämään asioista, jotka ei ole vaarallisia. Ja ne myös niin kuin hälyttää aika nopeasti sellaisista asioista, joka muistuttaa just sitä vanhemman tapaa olla. Esimerkiksi vaikka ehdollisesta rakkaudesta, että on pitänyt olla kiltti tai nöyrä tai ei ole saanut pitää ääntä tai muuta, että on tulossa, että tulee niin kuin hyväksytyksi, koska lapsihan ei kaipaa mitään muuta kuin vanhemman huomioon ja sitä rakkautta, niin silloin ihminen alkaa niin kuin peilata sitä koko ajan, sitä kokemusta niin kuin tuolta maailmasta ja mukauttaa sitä käyttäytymistä tavallaan sen suuntaisesti ja silloin maailmasta tulee aika turvaton paikka, koska joka paikassa pitää yrittää vähän enemmän kuin on ja se hermosto hälyttää koko ajan, niin silloin tavallaan tämä ikkuna jää aika kapeaksi. Kyllä. Ja silloin me helposti ollaan niin kuin jotenkin molemmissa suunnissa, että täällä on niin kuin hankalampi pysyä, koska itse asiassa sitä turvaa ei ole oikein saanut. Ja monella, mun kokemus on se, että monella ei ole sitä niin kuin oikeaa turvan kokemusta. Ja nyt me ehkä ollaan niin kuin sen äärellä just, että koska Mm, tämä on usein hyvinkin kapea, ja sitten ihminen viettää paljon aikaa täällä ylivireystilan sisällä, niin me tai alivireystilan sisällä. Me joo, voitaisiin ikään kuin piirtää, eikö vaan Mari, että me voitaisiin piirtää niin kuin tänne esimerkiksi ylivireen ja alivireen päälle uusi tällainen siedettävyysikkuna, just tämä sama kyllä, kolmikerrosrakenne, niin täällä onkin tämän ylivireyden sisällä niin kuin oma tavallaan siedettävyysikkuna, joka tarkoittaa sitä vääristynyttä ja täällä alalla on niin kuin samanlainen. Ja kyllä, tavallaan se niin kuin tarkoittaa just sitä, että ihminen kuvittelee, että kun hän tunnistaa tavalla tai toisella, että nyt niin kuin läikähtää yli tai menee ali, että hänellä on näitä ja näitä keinoja, että miten hän pystyy jotenkin niin kuin säätelemään sitä omaa oloa. Mutta itse asiassa ne keinot onkin niitä tavallaan siitä traumasta syntyneitä selviytymistrategioita, kyllä. joita on ihan hirveä määrä. Me voitaisiin ehkä kohta vähän luetellakin niitä, mutta mä oon nyt pitänyt sen verran monologia, niin mä ajattelen, että miltä tämä kuulostaa sun korvaa, että mitä sä lisäisit tähän tai mitä sulla tulee mieleen? Ja Netflixin kattominen. Ei yleisesti, vaan ehkä itselleni. Et se oli tosi pitkään semmoinen tapa, mitä mä käytin päästäkseni siihen vääristyneeseen siedettävyysikkunaan. Semmoinen varsinkin alivireystilasta. Että
just sarjojen katsominen uudelleen, koska ne myös toi sitä turvaa. Ja vaikka no esimerkkinä aika moni tietää tämän Friends-sarjan. Sitä on ihana katsoa, siitä tulee turvallinen olo, koska siellä on ihmisiä, jotka tykkää toisista ja siellä on paljon naurua. Ja nyt tämä ei tarkoita sitä ollenkaan, että Netflix on aina huono tapa päästä Mm. tai rauhoittaa itsensä, mutta jos tekee sitä semmoisella tavalla, että itsellä ei sit yhtäkkiä ole hyvä olo ja tietää lykkäävänsä vaan joitain juttuja, niin silloin se saattaa mennä siihen vääristyneeseen siedettävyysikkunaan, että on ikään kuin kaikki hyvin, vaikkei sitten oikeastaan olekaan. Vastaako tämä sitä, Katja, mitä sä ajattelet? Joo, joo, siis just niin, että tavallaan niin kuin tulee se olo tai kokemus siitä, että mä pystyn jotain tekemään tälle ololle ja se ikään kuin näennäisesti rauhoittuu ainakin jonkin verran, mutta sitten kuitenkin niin kuin mielessä ja kehossa ja joka paikassa kalvaa vähän sellainen olo, että kaikki ei ole hyvin. Ja voi olla, että alivireydessä ehkä tulee sitä vähän sellaista, että siellä kolkuttelee se semmoinen pieni ehkä uupumus, masennuksen, alavireisyyden ääni, että mikä ei oikein tunnu miltään. Ja sitten ehkä siellä ylivireessä voi olla, että siellä enemmän sitten nousee ne jotenkin ne semmoiset täydellisyyden tavoittelun ajatukset ja sellainen, että mun täytyy vaan nyt tässä yrittää ja mä nyt vaan tän ja tän ja tän teen. Eli ehkä kuvaan sitten siellä ylivireessä aika usein niin kuin mun kokemus on mitä niin kuin traumatisoituneilla asiakkailla paljon on, niin siellä me puhutaan niin kuin taukoamatta sunkin kanssa just tästä miellyttämisestä ja suorittamisesta, joihin molempiin liittyy se tietyllä lailla se rajattomuus, että ei tunne omia niin kuin emotionaalisia, henkisiä rajoja, eikä myös niitä ikään kuin fyysisiä, somaattisia rajoja, ja sitten lähtee vaan niin kuin puskeen ja tekeen siellä jotain, niin kuin viilaa vielä jotain ikään kuin täydellisemmäksi ja yrittää olla vielä kiltimpi ja suoriutua vielä paremmin ja jotenkin se tuo hetkellistä tyydytystä ja siitä tulee se olo, että on kontrollissa ja kaiken, niin kuin kuulette, niin kaiken kattoteemanahan on tietyllä tavalla se kontrolli. Et ylivireystilassa niin kuin erityisesti jotenkin tulee se, että se niin kuin olo on jotenkin sellainen, että siihen täytyy saada se turva sillä kontrollilla, että mä pystyn säätää ja määrätä ja kontrolloi ja pitää kaikki langat käsissä, koska muuten tulee tavallaan se romahdus sinne alivireeseen ja se on pelottavaa. Ainakin heille, joilla ei ole niin taipumusta tulla tänne, koska kaikkihan eivät suinkaan niin kuin vääristyneesti tai terveestikään niin kuin sahaa niin kuin näiden väliä, vaan heillä on enemmän usein taipumusta olla jommassa kummassa niin kuin Kyllä. enemmän. Vaikka se luonnollakin onkin, että kun me ollaan täällä, se mikä nousee ylös, sen täytyy tulla jossain kohtaa alas. Ja se on meidän niin kuin kehon viisautta, että se tekee myös näin, mutta jotenkin täällä se kontrolli on sellainen niin kuin valtavan tärkeä asia, josta voisi puhua vaikka ikuisuuksiin, eikö vaan? Kyllä, ja mulle tulee ihan mieleen tässä semmoinen kysymys sulle katsoja ja ehkä myös meille, jotka täällä kerrotaan, että jos sä vähän aikaa mietit, että miltä tuntuu kontrolli, miten se ilmenee ajatuksissa, missä kohdin kehoa se kontrolli tuntuu ja miten. Ja sä voit ihan vaan seurata mun sanoja ja olla tietoinen siitä, mitä susta tapahtuu, että mikä se kontrolli on ja miten sä huomaat sen, kun asiat on kontrollissa. Ja sitten ajatella jotain muuta välillä, vaikka mitä sä söit aamupalaksi. Mä söin Karjalan piirakoita. Ja sitten voit viedä ajatukset siihen, että miltä turva tuntuu. Miten sä oot tietoinen siitä, että sä oot turvassa. Mitä sun kehossa tapahtuu silloin, kun sä oot turvassa.
onko joku paikka tai ihminen tai eläinkaveri, jonka kanssa se turva tuntuu erityisesti, tai ehkä joku kirja tai just elokuva tai sarja. Niin tämmöinen ihan vaan taas, kun me ollaan tämän siedettävyysikkunan kanssa yhteydessä, niin me ollaan myös aina yhteydessä omaan hermostoon ja omaan kehoon. Ja usein keho kertookin sit yhtäkkiä semmoisia, että miten nämä asiat on erilaisia. Ja sä saatat huomata jotain itsestäsi tästä erotuksesta. Mikä on kontrollin ja mikä on turvan ero sulle? Mm. Ai että kun oli jotenkin kiva ja konkreettinen. Ja samaan aikaan mun tekee mieli sanoa, että ei hätää, jos et näin nopeasti onnistunut. Kyllä. Sä et välttämättä onnistu vielä 10. kerralla. Ja tänne ei ollut tarkoitus olla niin kuin negatiivinen kommentti, vaan enemmänkin Mä tajun. myötätuntoinen. Kyllä. Että tässä tulee helposti sellainen niin kuin vaade siitä jotenkin, että mun pitäisi yksin, jos ei ole sitä kokemusta. Että jos ei ole lapsena saanut sitä kokemusta, että olla turvassa, niin ihminenhän lähtee rakentaa sitten, että tekee kaikkeensa niin kuin itse. Ja sitten me Kyllä. taas se tiedetään, että usein, jotta ihminen pääsee tavallaan siihen toipumisprosessiin ja löytää sen oikean siedettävyysikkunan tästä keskeltä, niin me tarvitaan siihen toista ihmistä. Ja tämä tulee monelle aika yllätyksenä. Tuntuu, että moni ei haluaisi jotenkin sitä. Mä luulen, että meillä molemmilla on työn kautta sellainen kokemus traumatisoituneiden kanssa, että ne yrittää hirveän pitkälle yksin senkin jälkeen, vaikka ehkä sinäkin kuulija siellä, niin saatat tunnistaa itsesi ehkä, että onkohan mulla tämä vääristynyt ikkuna vai onkohan se ehkä tämä oikea vai mikä se on ja lähtee tutkimaan sitä, niin mä huomaan, että moni tekee sen liiku, että ensin jotenkin löytää jonkun sellaisen maailman, missä jotenkin näistä asioista ehkä puhutaan ja lähtee lukemaan ja sitten saattaa lähteä johonkin koulutukseen ja sitten tuntuu, että no nyt on tietyt palaset loksahtanut kohdilleen ja sitten lähtee elämää vähän aikaa niin kuin vähän parempi vointisena ja sitten tapahtuu taas jotain ja huomaa, että ei tämä nyt, tämä ei menekään näin ja sitten saattaa lähteä uusi kierros, opintoja ja jotakin muuta mahdollista ja sitten lähdetään ehkä hakeen jotain, voi olla, että jotain muuta kuin sitä psykologista tai terapeuttista apua ensin, ennen kuin sit siellä lähtee se ymmärrys, että nyt mä tarttesin ehkä sen toisen ihmisen tähän rinnalle, koska me tarvitaan siihen eheytymiseen. Että me voidaan tiettyyn rajaan asti niin kuin, tavallaan parantaa itse itseään, mutta sitten jos tavallaan sitä mä voisin ehkä käyttää sanaa niin kuin sitä paranemisvelkaa, kun me puhutaan palautumisvelasta ja kaikesta tällaisesta, niin voiko sitäkin olla sitten tavallaan sellaista velkaa ikään kuin liikaa, niin sitten me tarvitaan se toinen, jonka kanssa me saadaan se kokemus siitä niin kuin tunteiden niin kuin kanssasäätelystä ja sen harjoittelusta ja sitten hermoston kanssasäätelystä ja harjoittelusta ja sitten se kokemus siitä, että tämä toinen ihminen tästä ei lähde mihinkään ja se kestää nämä mun ajatukset ja sitten mä saan niinku rakennettua sen niinku sisäisen minuuden ja sen sisäisen vanhemmuuden niinku itselleni ja sen jälkeen pääsee sitten niinku elämään tätä elämää silleen, että on se terve ikään kuin säätely. Niin tämä jotenkin musta tuntui kauhean tärkeälle nyt sanoa, että me ollaan niin kuin synnytty laumaeläimiksi ja me tarvitaan toista ihmistä. Et jotenkin se, että tämä nykyyhteiskunta ei niin kuin toi sitä sellaista vaadetta, että sanotaan, että kaikki on sinusta itsestä kiinni ja vain sinä olet oman onnesi seppä, niin se ei itse asiassa näissä trauma-asioissa, se ei kyllä päde. Mä uskallan sanoa tälle. Mitä Joo. sä ajattelet? Mä ajattelen, että toi on tosi tärkeä näkökulma.
ja se, mikä on tosi tärkeä tuoda ensin. Ja sitten mä lisäisin muutaman asian. Mm. Ja mä lisäisin sen, että ihmisille, joilla on neuromoninaisuutta, niin saattaa kokea nämä asiat ihan omalla tavallaan. Aina neuromoninaiselle ihmiselle toisen ihmisen läsnäolo ei tuo turvaa. Se on tärkeää Mm. muistaa. Ja sitten silloin, kun tehdään semmoista fysiologisen tason parannustyötä, somaattisen tason parannustyötä, niin sieltä saattaa myös paljon löytää semmoista turvaa niin kuin itsen, oman tietoisuuden ja oman kehon väliltä. Mm. Ja mä haluan mainita sen tässä, koska se on yksi tapa, millä kans voi lähteä hakemaan sitä silloin, jos on vaikea löytää sitä turvaa toisen kanssa. Niin itsen ja oman kehon välillä voi myös rakentaa sitä. Ja sitten lopuksi tulee vielä mieleen taide. Mm. Et monelle ihmiselle, jolla se toisen kanssa hermoston säätely on mistä tahansa syystä haastavaa, niin se, että tekee taidetta, oli se sitten tanssia, oli se liikettä, kirjoittamista, maalaamista, savenluontia, draamaa, ihan mitä tahansa, musiikkia, niin se voi olla se ensimmäinen turvapaikka, se ensimmäinen, missä Mm. kokee turvaa. Ja mä taisin sanoa viimeisenä, mutta mä lisään vielä yhden, ja se on luonto ja eläimet. Kyllä. Et monelle traumatisoituneelle tai muulla tavalla hermostosäätely haasteen edessä olevalle ihmiselle, niin se luonto tai se eläin tai jotain, mitä mä en tässä muista sanoa, on se, mistä se turva löytyykin. Ja tämä ehkä liittyy siihen, tämä tulee lisänä tuohon, mitä Katja sanoi, koska me ollaan ihmisinä tosi erilaisia ja silloin on kaikkein tärkeintä kuunnella sitä omaa itseä just nyt, koska sitten on myös niitä tilanteita, että tänään mulle toimii tämä, 2 vuoden kuluttua, kun mä oon jo elänyt paljon ja kehittynyt paljon, toimii joku muu juttu. Mm. Eli loppujen lopuksi sä itse oot se, joka tiedät, mikä sulle toimii. Että sä voit aina tutkia sitä omaa kokemusta ja tukeutua myös siihen, että tämä toimii nyt näin ja tämä toimii näin ja sitten tehdä omat johtopäätökset. Tämmöisen mä lisäisin vielä. Joo, ja aiku tosi ihana lisäys oli, ja jotenkin mä ajattelen just että meidän kaikkien polut menee eri tavalla. Että jotenkin tuossa, riippumatta siitä, että meneekö se sillä tavalla, miten mä lähdin kuvaamaan jotenkin sitä pitkää matkaa ennen kuin ihminen hakeutuu toisen lähelle, tai meneekö se niin, että ihminen hakeutuu ensin toisen lähelle ja sitten lähtee kehittämään, niin me tarvitaan joka tapauksessa just näitä omia tapoja niin kuin loppuelämäksi ja jotenkin ehkä sitä variaatioa myös siihen, että niitä olisi mahdollisimman monia ja monenlaisia, koska se elämä tulee niin kuin paljon rikkaammaksi myös sitä kautta, kun on niitä keinoja enemmän. Ja siitä huolimatta sitten me saatetaan sortua kuitenkin, sitten kun tapahtuu taas jotain, joka sysää meidät raiteilta. Elämä on täynnä erilaisia tapahtumia, kriisejä, tulee uusia traumoja tai mitä tahansa, niin sitten me voidaan taas sortua sinne tavallaan siihen vääristyneeseen ylös tai Kyllä. alas sinne kohtaan, mutta tavallaan sieltä on helpompi tulla pois, kun sitten havaitsee, että niin näin mä toimin aikaisemmin ja tämä toimi silloin. Ei haittaa, vaikka mä nyt vähän yritän edes tätä, koska se laukeaa aika automaattisesti. Mutta sitten kun on tietoinen siitä, niin sitten onkin tosi ihana se ajatus päästä siihen oikeaan turvaan, kun tulee ehkä silleen portaittain ja asteittain alas, koska mä ajattelen myös, mä en tiedä mitä sä Maria ajattelet tästä,
mutta kun me niin kuin tiedetään se, että niin kuin tutkimukset jotenkin vahvistaa sitä ajatusta, että riippumatta siitä, että ollaanko me siellä ylivireessä vai ollaanko me alivireessä, niin sieltä ei kauhean helposti välttämättä kertaheitolla niin kuin tulla tähän näin, että olisi semmoinen taikakeino tai joku tietty juttu, että aika nopeasti menee, vaan esimerkiksi tämmöinen, että jos ajattelee, että on tämä pitkittynyt ylivire vaikka täällä ja sitten säätelee sitä tavallaan tällä vääristyneellä ikkunalla ja saa pidettyä sen takia sen aika hyvin täällä näin, niin sitten kun on tullut tietoiseksi siitä, että okei, nämä keinot on nyt niitä vääriä keinoja ja nämä on niitä, mitkä olisi nyt sitten niitä oikeita, kun se turva alkaa löytyä, niin täältä voi tulla alas sille asteittain, että voi vaikka kokeilla ensin sitä, mikä on aikaisemminkin ollut ja lähteä siitä niin kuin portaittain alas. Et se on ihan sama kuin tavallaan ajatellaan, että jos sulla on ollut tosi hektinen päivä ja käyt ihan ylivireenä vaikka sen takia, että joku on triggeröinyt ja oot sitten alkanut suorittaa ihan hirveästi ja keho käy kierroksilla, sydän hakkaa ja jotenkin tuntuu, että on levoton olo ja tietää heti, että uni ei varmasti tuu nytten, niin sehän täytyy lähteä, tai mä käytän jotenkin huonoa sanaa, että ikään kuin taisi kiveen kirjoitettu, täytyy lähteä, mutta se toimii parhaiten asteittain, että ensin vaikka kun tunnistaa sen vireystilan, että nyt mun pitäisi tunnin päästä olla nukkumassa ja aivan hirveä sähellys käy päässä ja tuntuu hankalalta ja ahistaa ja kurkkua kiristää vielä kaiken muun tykyttelyn lisäksi, niin ottaa vaikka ensin, että käy pienellä rauhallisella kävelyllä ja kaikki aistit mukaan ja sen jälkeen sitten tulee vaikka ja käy siellä lämpimässä suihkussa ja ihan, että tuntee vahtoa iholla ja yrittää keskittyä kehoon ja tuoksuttelee vähän siinä ja sitten keittää sen kupin teetä ja tulee sen kanssa vaikka sohvalle ja onko siinä sitten ehkä se kumppani tai lapsi tai kissa tai joku muu siellä, jonka kanssa sitten niin kuin alkaa jo havaita, että nyt mä alan olla aika rauhassa ja sitten vielä ehkä joku venyttely tai jos tarvii jonkun tällaisen mindfulness-harjoituksen tai vaikka ohjatun, joka tulee vaikka 8D-meditaatio tuolta kuulokkeiden kautta, niin silloin me ollaan niin kuin portaittain tehty se asia. Niin mä ajattelen, että tämä on niin kuin myös sitä sen ikään kuin vääristyneen selviytymiskeinon kunnioittamista, että mä ensin käytän vaikka jotain sieltä, vaikka se Kyllä, olisi joku sellainen asia, joka ei olisi niin hyväksi, mutta se on se ensisysäys, mutta sitten mun täytyy niinku oikeasti tietoisesti ottaa nämä askeleet käyttöön. kyllä, kyllä. Ja mä tiedän, että meillä alkaa nyt aika loppuun, niin mä sanon tähän loppuun vaan sen, että aina elämäntilanteen mukaan. Kyllä. Että me ollaan ystävien kanssa ja asiakkaiden kanssa puhuttu siitä, että jos on nyt esimerkiksi vaikka vauvan vanhempi, niin vääristyneet selviytymiskeinot on ihan sallittuja, koska meidän keho on hidas ja se on aina suhteessa siihen, mitä meidän elämässä tapahtuu. Ja hitaasti askel kerrallaan. Niinpä. Ja lopetetaan tällä kertaa tähän. Saa kysyä kysymyksiä ja me palataan videoiden avulla näihin juttuihin. Kiitos. Moikka.